Moikka ja tervetuloa tähän lyhyen videoon, jossa kerron teille vähän päivityksiä tutkimus- ja kehitystyöstä. Taustalla näkyykin kuva, eli logot ovat muuttumassa tai logo on muuttumassa. Ja logon muutos johtuu aika pitkälti siitä, että joitakin vuosia sitten jo siirryttiin pelkästä uinnin tarkastelusta sitten rytmisesti identtisiin syklisiin liikemuotoihin, joita ovat perinteinen maastohiihto, juoksu ja vapaa uinti. Muutamia muutakin sivuhaaroja siinä voisi olla ja varmasti välillä onkin, mutta että näihin kolmeen nyt sitten enimmäkseen tartutaan tässä vaiheessa. Joten uudella logolla ja uudella nimellä jatketaan sitten tästä eteenpäin. Muutokset näkyykin jo tuolla kanavalla, eli siellä on uudet nimet ja uusi logo sitten olemassa. Normaalisti maanantaisin postaan jotain uutta, koska on vapaapäivä, mutta siihen nyt en sitten ehtinyt, koska meni aika tämän työstämiseen, eli noiden vapaa-uinnin potkujen tutkimuskatsaukseen ja sitten kehitystyön löydöksiin vapaa-uinnin potkuista, niin tämä tullaan varmaan sitten tulevana perjantaina 8. päivä käymään sitten läpi ja postaamaan sitten tuonne kanavalle. Käyppä sieltä sitten kurkkaamassa. Moikka!